päällä. Tervetuloa Alfa Romeo. No nyt lähti vittu loputkin sulkeet paskaks vittu. Ei helvetti. Saako Ota nyt vittu ne saatana. Ota ne vaikka jollain eristetyllä hanskalla sieltä helvetti. No niin, nyt on loputkin paskat sit. Kato perkele hätävilkut saa vaikka se on päällä ees. Noin! Kuuluuko kaikki ton äänen? Niin, täällä on tämmösiä eriskummallisia ääniä. Voi vittu! Noniin, startataan auto. Nyt mennään. Mutta hätävilkut toimii melkein, se on nää. Noniin. Kyllä lähdetään koeajolle. Lähdetään helvetti. Nyt lähdetään helvetti. Koeajolle. Koeajo vaille. Joo. Elikkä kyse on siis Alfa Romeosta ja mitä tähän nyt enää sanois, että